Gehandhabt wird das Modell unterschiedlich. Manche Firmen bieten den Dienst anstelle von Lohnerhöhung an. Statoil bezahlt die Hälfte. Bedingung, die Mitarbeiterin muss Familie und Kinder unter 8 Jahre haben. Wir gehen davon aus, dass es sich langfristig lohnt, wenn wir für die Haushaltshilfen jetzt Geld ausgeben. Denn das Ergebnis sind zufriedene Mitarbeiter, denen die Arbeit Spaß macht. Die bezahlte Haushaltshilfe, eine Möglichkeit, Familie und Beruf besser miteinander zu verknüpfen. Auch deswegen, in Schweden sind mehr Frauen erwerbstätig als in Deutschland und auch mehr in leitenden Funktionen. Dabei sind Kinder kein Karrierehindernis. In Schweden haben 81% der weiblichen Führungskräfte Kinder. In Deutschland sind es nur 31%. Doch auch hierzulande gibt es Ansätze, dass sich Unternehmen für ihre Mitarbeiterinnen engagieren. Wenn Marion Braun aus Frankfurt von der Arbeit bei der Lufthansa nach Hause kommt, dann betreut dort eine Kinderfrau Tochter Janine. Bezahlen muss Marion Braun diese Kinderbetreuung zwar aus eigener Tasche, doch ihr Arbeitgeber unterstützt sie bei der Suche nach einer qualifizierten Kinderfrau. Für die Mitarbeiter von Lufthansa und über 100 anderen Unternehmen übernimmt die Firma Familienservice die Vermittlung von Kinderbetreuung. Die Kosten für die Vermittlung trägt der Arbeitgeber. Ein Anfang. Denn bald sollen auch Haushaltsdienstleistungen, Einkaufsservice oder die Betreuung pflegebedürftiger Angehöriger vermittelt werden. Und dennoch, beim Thema Familie und Karriere hat Deutschland noch einen Nachholbedarf. Denn die Idee ist richtig. Haushaltshilfe statt Dienstwagen, ein Konzept mit Zukunft, nicht nur für Frauen. Men du ser inrette skattepolitikken, bedre omstilling av arbeidsmarkedet. Det høres nesten ut som en sånn sosialdemokratisk reform, at her skal forskjellene mellom de rike og de fattige landene fortsatt bli mindre. Ja, det vil ikke nødvendigvis bety så mye for inntektsforskjellene landene imellom. Nei. Det avhenger på lang sikt mer av hvordan hvert enkelt land er i stand til å innrette sin økonomi og hvor effektive det er. Ja, men dette er ikke så lett å skjønne, fordi at hvis det for eksempel går vanvittig bra i Tyskland, ja. Og så går det veldig dårlig i Portugal, ja. Med produksjonen. Ja. Da ville det jo vært fornuftig at en del portugisere flyttet til Tyskland, ja. For å dempe produksjonen, ja. I Tyskland. Ja. Det kommer jo ikke til å skje, for de europæere flytter jo ikke på seg over landet. Jo, nå er det jo akkurat det eksempelet du der nevnte, var kanskje ikke så... Og du synes ikke det var så fint? Nei, det er veldig mange portugisere som arbeider i andre deler av Europa. Okay. Så portugiserne, de har faktisk vært nok så mobile. Men ser du at det problemet da, la oss se, med andre land da? Ja. At det kan være et stort, ja, problem som... Det kan være et problem hvis det ikke er mobil arbeidskraft mellom områdene. Jeg blir helt nervøs av at du er litt mer rettatt med det, men jeg går allikevel videre på neste spørsmål. En beetje jaloezie is nodig als je met 3 vrouwen werkt. Zou je die vraag ook aan 3 mannen stellen? Nee. Nou dan. Is het nodig of niet? Om die vraag te stellen? Nee, is het nodig? Is het nodig om een beetje jaloezie onderling te hebben? Is de concurrentie belangrijk? Of juist, nou, ik vind het echt geen goede vraag. Ik bedoel, ik vind... Ten eerste zou je het niet aan... Stellen. Het is geen vraag. Het is een stelling. Nou, oké, goed, maar... waarom zeggen? Waar veel mensen ook gelijk over beginnen. Nou, ik geloof wel dat negatieve gevoelens op zich hele positieve resultaten kunnen hebben. Maar ik zou zelf niet graag samenwerken met mensen waarvan ik weet dat ze jaloers op me zijn. Dat zou ik gewoon ontzettend onprettig vinden. Dat zou te negatief zijn. En ik vind ook dat je, stel dat er van jaloezie sprake zou zijn, dan zouden we het natuurlijk niet zeggen. Dat geeft geen pas om daar op de televisie over te praten. Dan zou je dat soort dingen backstage oplossen. Ja, dan ga je er niet op televisie over zitten praten, vind ik. Stel dat het zo zou zijn. Thank you.
Täällä kotimaassa naisten into hakeutua armeijaan on laantunut. Tänä vuonna armeijaan haluavia naisia oli yli kolmannes vähemmän kuin viime vuonna. Ensimmäisen kerran naiset palvelivat vapaaehtoisina armeijassa vuonna 1995. Hei! Tointa alkaa tahti, kun saa järjestyä. Antaa täällä aiheessa luodusta aiheessa. Ei saa juosta. Armeija ei enää innosta naisia aiempien vuosien malliin. Tämän vuoden osalta naisten hakuaika armeijaan päättyi tänään. Pääesikunnan mukaan 444 naista oli kiinnostunut asepalveluksesta. Vielä viime vuonna halukkaita oli 705. Suosio on siis romahtanut yli kolmanneksen. Uskoisin, että olennainen tekijä on siinä, että ensimmäisten parin vuoden aikana hakeutujia on voinut olla noin 12 ikäluokasta. Ja ensimmäisten vuosien aikana palvelukseen on tullut ne, jotka ovat asiasta olleet kiinnostuneita. Nyt vuosittain tulee enää noin ikäluokan verran uutta potentiaalista hakijaa. Eteenpäin, eteenpäin! Ensimmäisen kerran naiset astuivat ruotuun vuonna 1995. Vapaaehtoisen asepalveluksen on tähän mennessä suorittanut 450 naista. Yleensä lähes kaikki hakijat on hyväksytty palvelukseen. Sopimisen opettelun on jättänyt kesken joka kahdeksas riviin liittynyt nainen. Tuliko tässä puolustusvoimille propagandatappia? En ainakaan itse nähdä sitä tällaisena. Niin kuin sanoin, niin puolustusvoimilla ja Suomessa ei ole mitään tavoitetta tai mitään erityistä lukumäärää, mikä pitäisi löytyä tai mikä yritettäisiin saada. Täällä kotimaassa naisten into hakeutua armeijaan on laantunut. Tänä vuonna armeijaan haluavia naisia oli yli kolmannes vähemmän kuin viime vuonna. Ensimmäisen kerran naiset palvelivat vapaaehtoisina armeijassa vuonna 1995. Asumaan! Suomen linnan rannikkorykmentin upseerioppilaat tulen johtoharjoituksissa Helsingin Santahaminassa. Mukana on myös kolme naista. Määrä voi tulevina vuosina vielä vähentyä, sillä armeija ei enää innosta naisia aiempien vuosien tapaan. Tämän vuoden osalta naisten hakuaika armeijaan päättyy tänään. Pääesikunnan mukaan suosio on romahtanut yli kolmanneksen. Viime vuonna halukkaita oli 705, tänä vuonna enää 444 naista oli kiinnostunut asepalveluksesta. Ehkä se oli sellainen muoti-ilmiö alussa, joka sitten laantuu, niin kuin yleensä tällainen hetkellinen hurmio, joka sitten, kun siinä menee se ensivillitys pois, niin ne tulee tosiaan tänne, jotka haluaa tulla. Uskoisin, että olennainen tekijä on siinä, että ensimmäisten parin vuoden aikana hakeutujia on voinut olla noin 12 ikäluokasta. Ja ensimmäisten vuosien aikana palvelukseen on tullut ne, jotka ovat asiasta olleet kiinnostuneita. Nyt vuosittain tulee enää noin ikäluokan verran uutta potentiaalista hakijaa. Ja nyt tulee johto, aliukseri menee tuonne suuntalevylle ja ottaa suunnan tuohon maaliin. Koitakaa. Ensimmäisen kerran naiset astuivat ruotuun 3 vuotta sitten. Vapaaehtoisen asepalveluksen on tähän mennessä suorittanut 450 naista. Miksi tulit armeijaan? No, se on kiinnostus ollut aina kova ja sitten yritän pyrkiä vielä poliisikouluun. Ja mä ajattelin, että tästä voisi olla siihen hyötyä sitten. Tai sitten sinne. Puolustusvoimien tutkimuksen mukaan muita syitä naisten armeijan käymiselle ovat isänmaallisuus ja palveluksen mielenkiintoisuus. Yleensä lähes kaikki hakijat on hyväksytty palvelukseen. Sotimisen opettelun on jättänyt kesken joka kahdeksas riviin liittynyt nainen. Soest is een landelijke gemeente gelegen tussen de steden Amersfoort en Hilversum. De inwoners van Soest loven het landelijke karakter van hun gemeente. Ze verkiezen de rust boven de drukte van de stad. Vraag is echter hoe lang die rust bewaard zal blijven. In verband met de ingrijpende verkeersplannen heeft de gemeente een inspraakavond georganiseerd. Bij 2 van de 3 plannen zal dit huis weg moeten, dus wij ook. En dat is voor ons persoonlijk het grootste bezwaar. Mocht het niet door ons huis gaan, de weg, maar daarnaast of daarachter of wat dan ook, dan wordt ook het woongenot dermate aangetast. Dat ook kan. De consequentie eigenlijk is heel groot. Deze hele dorpsrand is nog eigenlijk een beetje in de staat zoals het altijd geweest is.